Jotain chocobubu. Labubu. Mystery chocolate. En tiedä, se oli 7 4 euroa. secret. Chapes. 4 mystery flowers. Joo, no. Kohta tulee klippi, kun me maistetaan. No niin, nyt me unboxataan tää. Tää on niinku tällainen. Mä maksoin tästä 7 euroa. I think we got scammed. Tällainen. Kattokaa nyt. Tää on niinku... Kato, oota. Tää menee niinku... Vertaanpa mun käteen. Mä maksoin 7 euroa tällaisesta. Se on 100, oota. 100 grammaa. 100 grammaa vaan. Se on tämmönen paketti, älkää. 7 euroa. Älkää ostakaa. No, jos haluatte tulla rahoja niin kuin meni, maistakaa. Siis tää ei oo sellainen suklaava. Tää on pehmeä. Oota mä maistan. Oliko se hyvä? Oh. Noin. Kyllä on hyvä. Näyttää 7 euron vörttiä vittu. No ei. Ei oo vörttiä. No, Tää on niinku tollasta sisältä. ei tää kyllä vörttiä. No ei tää vörtti on 7 eurosta. Ihan hyvä. Kyllä mä tässä ehkä Ihan hyvä. enintään 3 euroa. Ei Tämä mitään. maistuu, joo. Tämä maistuu Kinderillä. Halutaanko vaan ostakaa Kindermuna? Kun tämmönen. 7 euroa. No ei oo vörtti. Niin 100 grammaa vaan. Ei oo vörtti. Hyi helvetti, katsos. Pari kiloilu. Ai eikö niitä. Ei täällä on roski. No, mut suositellaanko ostamisessa? Joo ei. Älkää ostako. Vaikka olisitte rich bitch, niin älkää ostako silti. Sano heipat. Hei hei. Tää sanoo heippa tramppaajat. Sano. Mitä? Sano heippa tramppaajat. Miks? Sovitaan, että se on meidän lopetus tästä lähtien. No sano. Sano. Hei tramppaajat. Noniin.